Lähti. Tuo näyttää vasemmalle ja ylös, mutta näillä mennään. Näillä mennään. Viistoista. 10. 5. Oikein helppo 150. Pitkä vasen helppo soralle ja pikkunyppy. Ja vasen helppo yli heittää. 7. Huomio oikein nopee yli ja alas. Älä. 5. Nyppy oikee yli. Oikee yli ja vasen nopee sumppuun. Ja pitkä oikee helppo yli. 2. Vasen nopee plus ylös. Ja oikee helppo. Ja pitkä nyppy oikee K yli. Jatkuu. Oikee helppo yli. 5. Vasen nopee plus yli sumppuun. 3. Vasen eri plus. 3. Oikee K pidä ja vasen helppo. 5. Oikee nopee plus yli lopussa. 5. Vasen K yli sumppuun. Ja oikee helppo. 3. Nyppy vasen helppo pidä ja oikee K yli. 3. Vasen K sisältä. 3. Nyppy täys 100. Oikee eri ja vasen täys miinus yli lopussa. Jatkuu vasen eri miinus 3. Pikkunyppy vasen eri ja pitkä oikee eri 3. Nyppy oikee täys miinus 7 suoraks. Oikee helppo yli ja nyppy vasen täys miinus yli hyppää sido 3. Nyppy vasen eri yli 7. Nyppy oikee eri 7. Nyppy oikee helppo. Ai, ja vasen täys miinus yli 7. Oikee helppo yli 5. Vasen eri plus 3. Oikee eri yli 3. Vasen eri pidä ja oikee eri yli. Ja vasen eri miinus yli. Ja oikee eri plus 2. Pitkä nyppy täys 100. Huomio oikee helppo yli 2. Nyppy pitkä vasen K yli aukee ja oikee K yli sido. Ja pitkä nyppy 2. Nyppy 1. Oikee nopee. Ja pitkä vasen nopee alas aukee. 5. Oikee eri yli. Ja vasen eri plus 3. Vasen eri plus 100. Nyppy oikee nopee ja vasen helppo. Ja nyppy täys 100. Vasen nopee plus ja oikee eri. Ja pitkä vasen eri plus yli 2. Oikee K yli 3. Nyppy oikee eri plus 2. Vasen eri 3. Pitkä oikee eri 3. Vasen eri plus ja oikee helppo ja vasen helppo 2. Nyppy oikee K pidä 2. Pitkä vasen nopee plus ja oikee K 2. Vasen nopee plus sisältä ja oikee helppo yli 3. Nyppy vasen laita sidon vähän ja pitkä oikee helppo 7 suoraks. Vasen eri plus
plus ja vasen oikee täys, miinus, yli, kolme, pitkä vasen eri, plus, viis, nyppy vasen täys, asfaltille, 100, maali, 4 sekkaa pimeässä paremmin. No. Meni vähän reuhaamiseksi. Vähän jo. Oho, menin vähän vedot pois. Onneksi lähti käymään. Onneksi lähti.